ね。Mun tittelini on Technology Portfolio Manager, eli ihan suomeksi teknologiaportfolion päällikkö. Teknologiaportfolion päällikkö ohjaa, kehittää ja hallitsee Veikkauksen ICT-järjestelmäkokonaisuutta. No tässä alassa mua kiehtoo se, että tää on vahvasti koko ajan ja aina muuttuva ala. Tässä tulee koko ajan jotain uutta ja tässä pitää pakosti itsensä niin kuin ajan hermolla ja kiinni siinä osaamisessa. Se tuo sen monipuolisuuden. Tämä on hyvä duunipaikka. Täällä pääsee kehittymään. Täällä saa tehdä duunia huippuammattilaisten kanssa ja tämä on sitten kuitenkin kiehtova pelimaailma.